tervehdys. Nyt tästä pukkaa oikein aurinkoa ja melkein kuin oltais helmikuussa jo. Näinhän siinä sitten kävi, että ei vieläkään työmarkkinoiden suma lähtenyt purkautumaan, kun Teollisuusliitto hylkäsi valtakunnan sovittelijan sovintoesityksen. No nyt kun se teknologiateollisuuden työnantajapuolelle olisi kelvannut, niin mitä tästä nyt sitten tiedämme ja opimme? Ainakin sen, että 5-6% sovintoesityksen mukaiset korotukset 2 vuodelle määrittävät nyt sen, että sen alle tuskin enää mennään, kun se työnantajille olisi kelvannut ja Teollisuusliitto hamuaa tietysti vielä enemmän, joten nähtäväksi jää, kuten kulunut sanonta kuuluu. No, eihän tässä nyt vielä ensimmäinenkään lakko ole alkanut, joten aikaa sovitella toki vielä on. Pääministeri Sanna Marinille povaillaan jo kansainvälisiä tehtäviä, vaikka vaalejakaan ei ole edes vielä pidetty. Nythän näytti hetken aikaa siltä, että kaikkein sopivin kansainvälinen tehtävä Marinille voisi olla Saksan liittokanslerin pesti, nimittäin jotenkin näytti siltä, että Saksan sosiaalidemokraatit kaipaisivat jonkinlaista johtajuuden mallia. Ja sellainenkin ajatus tuli mieleen, että nyt kun tässä Turkki hiukan ikään kuin jarruttaa Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyttä, niin voisivathan asiat huonomminkin olla. Voisimme saada esimerkiksi Saksan turvatakuut, mutta nythän tilanne on tältä osin purkautunut ja leopardit ovat lähtemässä liikkeelle Saksastakin. Ja saattaahan se olla, että Suomestakin jokunen leopardi liikahtaa, ainakin leopardi- ja pandaministeri Mikko Savola lupaili, että jotakin tältä osin Suomenkin suunnalta voisi tapahtua. Ja pandat nyt näyttävät sitten liikahtavan kohti Kiinaa, jos leopardit menevät Ukrainaan, mutta se kai tästä tarinasta opetukseksi voisi olla, että jos haluaa 5 miljoonaa laittaa pandoihin, niin sitä ei kannata laittaa lisäbudjettiin 2 viikkoa ennen vaaleja. Nyt näyttää siltä, että korona ja sen myötä yleistyneet Teams-kokoukset ovat tappamassa turkulaisten haaveen tunnin junasta, sillä se on käymässä aivan liian kalliiksi toisaalta. Kun hetki sitten katsoin aikatauluhausta, niin junamatka Turusta Helsinkiin näyttää tällä hetkellä vievän 3,5 tuntia Toijalan kautta siis. En oikein tiedä, että miksi tässä kannattaa nykytilaa suuresti valittaa, mutta jos se tunnin juna nyt välttämättä Turkuun halutaan, niin auttaisiko se, että jos Turun asema siirrettäisiin vielä Kupittaalta vaikkapa Saloon, niin siinähän se tunnin juna sitten Helsinkiin jo olisi, vai mitä turkulaiset?